Ja kesä tulee, eikös vaan olekin ihanaa? On se, voi voi, musta on ihaninta se vastaleikatun ruohon tuoksu kesäillassa. Musta ihaninta kesässä on se, kun tulee kännissä 5 aikaan kotiin ja tappelee lihapiirakasta Lokin kanssa. Minä rakastan kesäkuun vihreää, joka on sävyn vaaleampi kuin loppukesä. Minä rakastan koko kesää, sen sateita ja paisteita. Minä rakastan ihania valoisia kesäöitä ja päiviä. Minäkin rakastan päiviä. Niin, mitä? Ei, ei, siis tarkoitan kesäpäiviä. Niin. No joo, ei, no, kyllä sitä nyt jaksetaan nauriskella taas täällä. Ei, ei niin kuin on nauriskeltu aina, koko ajan, että vaikka minulla on lapsena ollut tämä puhe. No, niin on ollut. Mutta hyvä on, minä rakastan päiviä. Kyllä. Kyllä, sanotaan se nytten tässä näin, ei jaksa enää tätä pilkkaa. Hei, nyt on niin noloa, nyt ole hiljaa, ihan hiljaa kyllä, olen. Kyllä, minä rakastan sinua, sinä ihana minun oma kreppipäinen raivottarini. Vaikka hänellä on nuo valkoisen roskaluokan kasarivaatteet, niin minä rakastan sinua silti, vaikka sinulla on luonnevika. Että eiköhän se kikattelu lopu sitten pikkuhiljaa tänä. Nyt en todellakaan lähde sinun kanssasi ulos, voit ihan uskoa. No se on ihan selvä, me ei todellakaan, mutta jos minä sinua rakastan, niin mitä se sinulle kuuluu? Ei, niin. On aika kiusallista. No, kaikkea sinussa, sinun askeleitasi, sinun hymyäsi, miten sinä huudat minulle täällä, miten sinä huudat kaikille täällä, miten sinä otat koko maailman epäkohdat henkilökohtaisena loukkauksena, miten sinä potkit rullalautoilla, miten sinä syöt maasta, miten sinä kerran yhdet makkaraperunat jänkkäät kännissä sitä aina, että miten lammas uppoaa ja sen heittää veteen, kun sille ole sulkijalihasta. No se uppoaa! Ei uppoa, sen vatsassa on alipaikka. Olen nähnyt, meni ihan kivenä mutta pohjaan. Mutta Päivi, runollisempi mies voisi sanoa, että kaiken tuon kovuuden ja aggressiivisuuden alla on kuitenkin vain ujo ja herkkä nainen, jota koko maailma on liikaa satuttanut ja jota sattuu koko ajan enemmän kuin kukaan ei sitä huomaa. Mutta minä sanon, että paskat, sinä olet juuri tuollainen sisältäpäin ja niin olen minäkin, joten eiköhän lähetä yhdessä treffeille vai mitä näin? Ei, eikö? Ikinä! No ei tietenkään.